Mä aloitin tämän tehtävän sillä, että mä valitsin nämä kappaleet ja sitten vedin nämä oikeaan kohtaan. Sitten tavutin ne täältä asettelukohdasta. Tavutus, automaattinen. Ja tasasin tän oikeaan ja vasempaan reunaan. Ja sitten valitsin nämä kaikki otsikot. Ja suurensin nyt tämän fontin 16 kursivoin ja alleviivasin. Ja sitten muutan tän uuteen tiedostomuotoon. Ja nyt mä voin ladata tän palvelimeen. Ja sitten mä voin vaihtaa tän nimeksi.